Tällä kertaa taas olisi isossa möhkyssä pieni ongelma. Meinaan se ei aukea tuon enempää. Jos me avataan se vähän kiisin, niin se ei mene kiinni. Elikkä tämmönen pieni jutska ja no, vikakoodit on luettu ja sanoo, että tää oikeanpuoleinen nostomoottori, niin raja-anturi virheellinen. Signaalia ei saada. Tässä on nyt on semmonen perusolettamus, että joko tämä on vaan rikki, millä olettamuksella minä lähden, uusinpa sen. Mutta siinä voi myöskin olla sitten, että johdotuksessa on jossakin vikkaa. Se toi johto menee tossa kohti on liitin, niin se jatkuu siitä tänne. Menee jonnekin tonne puskurin alapuolelle ja tossa on jossakin pohjassa on anturi, mikä on se potkaisuanturi. Sen yhteydessä jossakin on ohjausyksikkö, jonnekka nuo kaapelit sitten menee, mutta tässä on katkos tuossa, niin otetaan pois ja vaihetta. Katsotaan miten äijän käy. Hommahan lähtee sille, että otetaan tämä tästä pois edestä. Ja tähän tarvii kaksi hylsyä. Tuohon menee 8 mm. Tämä lähtee. Otetaan tämä turvavot ympäriltä. Tämä on 10 mm muovimoottori. Tuossa ikkunassa. Noin. Ja liiti on tossa. Pusutetaan tuonne ylös.
muovilurttana tällä ulkopuolella. Hienosti kangasteipi alla. Sain kangasteipi irti. Ihan alkuperäinen Volvo-osa tilalle. Tämä on niin painava, ettei se pysy ylhäällä yhdellä. Yeah.
mikäs hyvä. Se on siinä. Ujutan mä johdon takaisin. Varmistetaan, että se johto ei jää tuohon turvatyönnin tielle. Ja vika oli siinä, joten se siitä. Laitetaan. Harmillisesti vähän sormet sotkuset, mutta korjataan sisusta takaisin paikalleen. Lohto hyvin. Hyvin. Tärkeetä, että tää menee tuonne ikkunaan myöten ja verhoiluun, niin pysyy hyvin siinä ja on siistin näköinen. Tämä tosiaan nyt toisin kuin väkivalloin purin, niin työnnetään tuonne alle. Hienosti noin. Sitten tänne. Noin. Se on siellä ja 8 mm hylsyllä. Leak.
Ja vielä oikeinpäin tuo tuohonkin. Se on siinä. Ja vielä ulkoa. Se on hyvä. 300 kustanti Volvolla tuo pumppumoottori. Mutta onpahan alkuperäinen. Jotta pilipalimerkkejä saa pariin sattaa, mutta en ajatellut, että se olisi sen vaivan arvoinen ollut. Noniin, se siitä ja sen kestävyydestä. Kiitos kun kattelitte. Katsotaan mitä seuraavalla kerralla.